Oikein hyvää päivää Etelä-Pohjanmaalta ja nyt ollaan semmoisessa paikassa kuin Kaatialan entinen louhos. Tämä on mielenkiintoinen paikka. Täällä käy sukeltajia paljon ja täällä on mukava tuommoinen grillikatos, että tässä alkaa makkaran grillaus tuokio kohta. Ja tämä on tämmöistä syksyistä päivänviettoa, erittäin mukavaa sellaista. Ja että eipä tässä mitään sen ihmeellisempää tällä haavaa ole. Eilen käytiin puolukassa, jonkun verran tuli, mutta tänään ollaan täällä Kaatialan entisellä louhoksella. Että tästä vaan pikkuhiljaa makkaran grillaukseen, että ei sen kummempaa tällä kertaa. Morjes!